Se on sininen! Onks se Tots? Sano, et se on Tots. Uruguay! Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Team of the Season -pakettien avauksen pariin. Tänään me avataan La Liga Team of the Season -paketteja. Tai siis tänään on La Liga Team of the Season. Niin kuin näette, siinä se on. Siinä on muun muassa 98 Messi, 95 Suarez, 95 Varane ja siis... Voi pojat. Mä odotan kyllä tänään Totsia. Mä veikkaan, että tänään voisi ehkä tommonen yksi Team of the Season -messi tuolta paketista tulla. 99 shooting. Huhhuh. Varmaan ootte seurailleen mun muitakin Team of the Season -pakettien avauksia ja tiedätte, että tässä Fifassa mulle ei oo ollut mikään maailman paras tuuri, mutta tänään homma tulee muuttumaan. Nimittäin, mitä kaikkea meillä on? Meillä on, no tässä on tällaisia ihan perus. Sitten meillä on Jumbo Premium Gold Pack, Gold Players Pack, niitä pari. Premium Gold Players Pack, Prime Gold Players Pack, niitä kuimot kolme. Small Rare Gold Players Pack, Rare Gold Pack, niitä kolme. Premium Electrum Players Pack, Prime Electrum Players Pack, Rare Electrum Players Pack, Rare Mixed Players Pack, Saudi League Tots -pelaaja. Semmonenkin meillä on, mutta sitä mä en tiedä avaaks mä sitä tänään. Joka tapauksessa, ekana Silver Players Pack. Tänään on hyviä paketteja, tänään on paljon paketteja. Tänään meidän täytyy se Team of the Season -pelaaja saada. Sitä mä niinku todenteolla odotan. Se on tämän päivän tavoite. Jos me ei saada, mä oon pettynyt. Joten toivotaan, että saadaan. Joo, sieltä ei mitään sen kummempia tullut. Tosta putkeen voidaan coldpacki laittaa tosta avaukseen. Vähän mä olin siihen ehkä pettynyt, että toi Messi ei ollut 99. Mä olisin odottanut, koska sillä on kuitenkin niin huikea La Liga-kausi ollut takana päin, että olisi kyllä ollut täysin ansaittua, jos hän olisi saanut sitten 99 kortin. Ja niin kuin ehkä joku saattoi nähdäkin tosta Gold Players Packin enää. Joku saattoi nähdäkin, nyt ollaan transferlistaa saatu pitkästä aikaa niin kuin selvästi tyhjennettyä. Mä vaan odotan, että sieltä tulisi ne siniset, mut ei sieltä tuu. Ei ainakaan vielä, ehkä jossain vaiheessa. Nythän sieltä tulee Günther. Alright, Günther kyntää siellä maata, pistää mullat, en mä tiedä. Mä en todellakaan tiedä, mikä show sieltä oli seuraavaksi tulossa. Siitä vähän transferlistaan täyttöön. Ja 15 pakettia jäljellä. Gold Players Pack, toinen ja samalla päivän viimeinen. Siitä lähtee. Jotain hyvää kenties. Jotain hyvää. Miettikää, kun sieltä tulisi jo näissä siniset. Se olisi aivan upeaa. No ei tuu. Sieltä tulee Musso. Okei, Musso, missä Musso? David Soria. Mä en tiedä, miksi mä sen eritoten sanoisin. Tosta vähän pelaaja. Kyllä se, niin kuin näette, transferlista, vaikka mä oon saanut sitä nyt tyhjäksi, niin kovin äkkiä se tuntuu taas täyttyvään. Mitäs kaikkea? Rare Mixed Players Pack. Otetaan se jossain vaiheessa. Mut nyt Jumbo Premium Gold Pack. 15 tonnin paketti. Kädet ilmaan, pidetään ne niin kauan ylhäällä, kunnes tiedetään, mikä pelaaja sieltä tulee. Totsi, oisko mitään? Ei tuu Totsia. Se on ihan perus. Se on Chahavi. Ois voinut olla parempikin paketti. Totta kai aina melkein voisi olla. Tosta klubiin, Chahavit, sun muut. Vindal, vaikea nimi sanoa suomalaiselle suulle. Joo. Rare Prime Electrum Players Pack. Okei. Rare Electrum Players Pack, se on niinku hyvä. Rare Mixed Players -paketti tähän väliin nenällä. Ja tämän jälkeen meillä on 12 pakettia jäljellä. Oisko mitään hyvää? Odotan sitä. Hei, se on Belgia. Se on LV. Sehän on Eden Hazard! Kyllä! 88 reit, ei missään nimessä. Siis joo, tässä vaiheessa FIFA ei ehkä niin hyvä mitä alussa, mutta 88 Eden Hazard. 88 pace, 82 shooting, 83 passing, 92 dribbling.
Siis oikeesti, jos Hazard olisi vielä La Liga totsissa, niin taisi ollut ihan älytön, mutta hän ei ole, joten siis tää on niinku tähän mennessä pitkään aikaan paras pelaaja ehdottomasti. Harmi, kun Hazard ei ole mikään... Ja Fabinho! Samasta! Nyt on kyllä... Katsotaan, missä hinnoissa Hazard kulkee. Se on about... No joo, 40 tonnia. 35 tonnia. Ehkä joku 30 tonnia. Että se ei sinänsä niinku... Ymmärrätte, että... Ja Fabinho about 30 tonnia. Mutta ottaa huomioon, että tässä on nyt niinku 60 tonnin edestä pelaajia. Kyllä mä sanon, että kyllä mä otan sen ihan mielellään. Ehdottomasti. Ei niinku... Siis hyvä. Siis loistava paketti. Loistava paketti ehdottomasti. Mä vaan odotan, että sieltä tulee tämä värinen pelaaja. Eli totsi. Mut siis... Tää enteilee kyllä todella hyvää. Tää tarkoittaa sitä, että tänään on hyvä päivä. Ja oisko sieltä siniset? Ei tuu, mut siis Hazard ja Fabinho, 88 ja 87 rated pelaaja samasta paketista. En mä niinku voi valittaa tosta paketista. Et tota, noi on sellaisia pelaajia, että tarvittaessa johonkin squad building challengeen menee aivan loistavasti. Et tota, siinä mielessä niinku äärimmäisen hyvä paketti. Mitäs kaikkea seuraavaksi? More rare gold players paketti. Otetaan semmonen. Se rare mixed players paketti. Muistelen sitä kyllä varmaan vielä vanhana pappanakin lämmöllä. Sieltä se tuli. Hazard ja Fabinho samasta paketista. No ei se ehkä ihan niin iso juttu enää tässä vaiheessa FIFAa. Mutta täältä tulee Gabriel Paulista. Pauli sieltä niin. Sitä sinistä haetaan. Se oli, miettikää jos se olisi ollut Hazardin tilalla joku Benzema tai Messi tai joku tällainen La Liga ja se olisi tullut totsina. Se olisi ollut ihan hullua. Premium Electrum Players Pack. Tosta. Ja myydetään samalla, en tiedä mitä rundia tää on. On sininen. Ei ole sininen. Mä näen sen nyt jo. Onko se mitään muuta hyvää? Se on Ocampos. Toi oli oikeesti hauskaa. Meni pää vähän pyörälle ja tuntui jotenkin hauskalta. En mä tiedä miksi. Kattokaa. Legenda. Teemu El Bugi. Nice. Eli hyvä paketti. Saatiin ikoni periaatteessa. Nyt kun mä pistän, että saatiin suomalainen ikoni paketista tohon thumbnailiin. Tai tohon videon otsikkoon, niin... Kuinkahan paljon te suuttuisitte? Aika paljon mä veikkaan. Ja sit kun se olisi niinku normi pukki, niin... Onhan se omalta valikoni, mut niinku... Moni varmaan ajattelee, että mä saisin... Hei! Se on sininen! Onks se tots? Sano, et se on tots! Uruguay! Luis Suarez! 95 rated Luis Suarez Team of the Season! Yks parhaista tots-pelaajista tässä koko... Ei siis... Ei voi olla. Siis... 95 Luis Suarez... Siis mitä... Hazard äsken, nyt Team of the Season Luis Suarez. Mä tiedän, et ei ollut snipuksin veronen nainkulahuudot, mut... Siis... Vitsit. 95. Vielä kun Suarez pelaisi Barsan paidassa, taisi vielä uskomattomampaa, mut niinku... Aikamoinen paketti, mä sen vaan sanon. Ei herra jesta sentään. Mikä Suarez? Joo, siis tää on untradeable pelaaja. Mut tässä on nyt niinku melkein 2 miljoonan euron pelaaja. Toki joo, nyt kun tää video, niinku, nyt kun mä kuvaan tätä, niin tää on niinku ihan tuore tapaus. Mut Luis Suarez. Ei voi olla. Ihan huikee. Siis ihan huikee paketti.
Luis Suarez. Ei siis. Huh. Kai se pitää nää pistää klubiin. Siis... Ihanoi, siis... Mä en tiedä, pystyks mä avaamaan näitä kaikkia paketteja enää. Vai pitäisikö mun säästää näin muihin Tots-pakettiavauksiin? Mä en tiedä. Avataan Rare Gold Packi seuraavaksi. Koska siis toi oli niin huikee. Luis Suarez. Siis... Toi on ehkä mun paras pelaaja, mitä mä oon ikinä paketista saanut. Ainakin niinku todella lähellä sitä. Ihan siis... siis en mä löydä sanoja tolle. Avataan tommonen paketti. Mulla on oikeesti kohta pakko lopettaa tää video. Ihan vaan sen takia, että... Sitten kun hetken tietysti mietin taas sitä, että... Joo, se on sininen, mutta eikä se taas ole joku UEFA Champions League Rare. Tai joku tommonen common pelaaja, mutta se on Luis, se on... Mitä? Oikeesti, siis miten? Miten? Luis Suarez. Avataan yksi paketti vielä. Avataan Rare Gold Pack. Mä haluun säästää nämä muut paketit muille pakettiavauksia. Tai muita pakettiavauksia varten, koska... Mä en oikeesti... Toi oli niin hyvä toi Luis Suarez. Se oli niin. Ja sieltä tulee sininen. Onks se totsi? Ei. Niin. Tätä mä just tarkoitin. Koska se olisi hyvin voinut olla tämmönen. Mut siniseen korttiin me silti lopetetaan. Ei siis... Luis Suarez. Käydään siis... Moni on kysynyt multa mun squadia. Se on aivan hirveä. Mä voin se eti sanoa. Koska siis mä en oo jaksanut keskittyä siihen, miltä mun niinku squadi näyttää. Tai se on niinku, siellä on 7-8 reitte pelaajakin. Te näette sen kohta. Mut et niinku... Mä nyt haluun pistää täältä sen pelaajan. Luis Suarez. Joo, tää on untradeable. Jos tais tradeable, niin ois se tietysti niinku... Sit sais aika paljon sitä rahaa. Mut kuitenkin... Ihan hullu. Ihan hullu. Ei täs niinku... Ei täs voi sanoa mitä. Mennähän ensi viikolla... Mulla on vielä tulossa tiivotti siis valioliigapakettiavauksiakin, mutta tää tulee kyllä nyt. Nyt kun tää video tulee, niin on La Liga totsit edelleen. Alussa mä sanoin, koska mä ajattelin, että tää tulee myöhemmin, mutta nyt kun me saatiin Suarez, niin... Ei, se on pakko niinku. Me nähdään huomenna. Heittäkää tykkäystä, muistakaa tilata ihan vaan tän kunniaksi. Nyt se on moi.